No niin, ja tässä tiivistelmässä nyt käsitellään sitten verotusta hyvin sillä pintapuolisesti ja nopeasti, mutta toivon mukaan riittävästi ysiluokkalaisten tarpeisiin. Ja ensinnäkin, että miksi verotus on kehitetty, mihin verotusta tarvitaan, niin yksinkertaisesti valtion ja kuntien menojen rahoittamiseen. Julkiset palvelut rahoitetaan pääosin verovaroin. Tosin tänä päivänä lainojen osuus on kasvanut. Mutta noin niin kuin ideaalitilanne on se, että kaikki palvelut saataisiin verovaroilla rahoitettua, jolloin julkisen puolen ei tarvitsisi velkaantua enempää. Ja jos joku miettii, että mitä ne valtion ja kuntien menot on tai mitä julkiset palvelut on, niin siellä on esimerkiksi koulutus, terveydenhoito, sosiaaliturva, armeija, poliisi, katujen kunnossapito ynnä muuta, ynnä muuta. No, kuka tai ketkä siinä verotuksessa sitten on mukana? No, hienosti sanottuna valtiovarainministeriö on sillä taustalla se, joka asettaa tavoitteet ja vastaa sitä valmistelusta. Sanotaanko, että niin kuin kokeessa, jos vastaatte, niin valtio minun mielestäni niin kuin riittäisi siihen verottajaksi. Jos kysytään, että miten verotus järjestetään, niin sitten tämmöinen pitempi ja hienompi vastaus. Mutta siis idea on se, että hallitus asettaa budjettiriihessä tavoitteet, että mitä ensi vuonna valtio haluaa tehdä, paljon siihen tarvitaan rahaa, sitten ne miettii, että mistä se suurin piirtein saataisiin se raha. Käytännössä sitten valtiovarainministeriö niin kuin toteuttaa tämän hallituksen suunnitelman. Mikäli hallitus on laatinut uusia veroja, suunnittelee veropohjan laajentamista, niin sitten valtiovarainministeriö on se, joka vastaa lainsäädännön valmistelusta. Meidän Suomessahan virkamiesten ja julkisten palveluiden toiminta perustuu lakiin, eli siellä pitää olla ensin laki ennen kuin voidaan verottaa. Sitten kaikki kunnat määrää oman kunnallisen veroprosentin. Tähän vaikuttaa se, että missä kunnossa se kunnan talous on, miten paljon se tarvitsee rahaa, plus sitten se, että minkälainen väestö siellä kunnassa on. Jos siellä on paljon tämmöistä, sanotaanko, työssä käyviä ihmisiä, jotka tienaa kohtuullisen hyvin, niin silloin veroprosentti lähtökohtaisesti voi olla pienempi, koska niiltä saadaan siltä isommalta massalta saadaan kerättyä se sama raha myöskin pienemmällä veroprosentilla. Vastaavasti taas jos kunnassa on vähän porukkaa ja ne on vaikkapa eläkeläisiä ja työttömiä, niin sitten sitä veroprosenttia pitää kiristää, että niiltä saadaan niiltä pienituloisilta kerättyä se sama määrä tai se tarvittava määrä rahaa. Myöskin se, että minkälainen elinkeinoelämä siinä kunnassa on, niin se vaikuttaa. Jos on paljon hyvin toimeentulevia yrityksiä, kun ne maksaa kunnalle veroa, niin silloin niiltä kansalaisilta tarvitsee tai kuntalaisilta tarvitsee verottaa vähemmän, mutta sitten jos niitä yrityksiä ei juurikaan ole, niin sitten pitää kuntalaisilta kerätä se vero. Verohallinto kerää verot ja tarkistaa verotuksen, eli käytännössä tämä menee sillä tavalla, jos ei satu olemaan tuttua, että kun palkansaaja saa palkan, niin työnantaja tilittää siitä määrätyn veroprosentin verran tuolle verottajalle. Tämä veroprosentti määräytyy sen mukaan, että mitä verottaja on arvioinut sun tienaavan siinä vuoden aikana, ja sitten sen perusteella määräytyy se veroprosentti. Jos tähän tulee muutoksia, sun pitää itse ilmoittaa se sitten sinne verohallinnolle, että tienaan enemmän, tienaan vähemmän, veroprosenttia pitää nostaa tai veroprosenttia pitää laskea. Vuoden lopussa, kun vuosi on mennyt, niin sitten se verohallinto katsoo, että no paljon sä oot tienannut, paljon sä oot maksanut veroja, menikö oikein. Jos et ole maksanut tarpeeksi veroja, niin sun pitää maksaa lisää. Vastaavasti, jos oot maksanut liikaa veroja, niin sitten saat veron palautuksia. Tulli kerää myöskin veroja. Yleensä tullimaksuja ei noteerata veroiksi, mutta niitä ne on. Eli jos tilaatte ulkomailta jotakin tavaraa, joudutte maksaa sen arvosta tietyn prosentin verran sitten valtiolle. Tulli huolehtii tämän. Lisäksi sitten esimerkiksi valmisten vero
on semmoinen, että tulli huolehtii niinku sen keräämisestä. Valmisteveroa on vaikkapa tupakassa, alkoholissa, polttoaineessa. Eli se on niinku tämmöinen tietynlainen, voisi sanoa, että rangaistusluontoinen maksu. Kun nämä ei ole niinku välttämättömiä, vaan oikeastaan jopa haitallisia tuotteita, niin sitten niissä peritään sitten hieman enemmän veroa. Samoin sokerituotteet, limonaadi, karkki, niissä on valmistevero aika korkea. Ja sen takia esimerkiksi täällä pohjoisessa ravataan päämärkänä siellä Haaparannassa hakemassa karkkia ja limpparia sieltä. Sieltä kun se on Ruotsissa, on niin paljon halvempaa. Tämä johtuu just siitä, että siellä se valmistevero on huomattavasti pienempi näissä tuotteissa. Seurakuntien jäsenet maksaa meillä kirkollisveroa. Eli jos et kuulu mihinkään seurakuntaan, niin silloin sun ei tarvitse maksaa kirkollisveroa. Jos kuulut esimerkiksi Evlut-seurakuntaan tai ortodokseen seurakuntaan, niin silloin sulta peritään kirkollisveroa. Joskus on sanottu, että myöskin yritykset maksaa kirkollisveroa, tarkkaan ottaen se ei pidä paikkaansa, mutta siinä on semmoinen totuuden siemen vielä tänä päivänä. 93 kohan se lakkasi se yritysten kirkollisverovelvollisuus. Mutta siinä on semmoinen, että kun yrityksiltä kerätään tämmöinen yhteisövero, niin siitä tilitetään, onkohan se 2,6% seurakunnille, niin siinä mielessä myöskin yritysten voi katsoa olevan kirkollisverovelvollisia, mutta ei siis suoraan. No, miten tämä verojen kerääminen tapahtuu? Ensinnäkin meillä on henkilöverotus. Tarkoittaa siis sitä, että jokainen ihminen maksaa omista tuloistaan veroja. Sitten meillä on kiinteistöverotus. Tarkoittaa, että jos sulla on kiinteitä omaisuutta, asunto, talo, tontti, metsää, niin sinä maksat siitä sen kiinteistön arvon mukaan määräytyvän veron joka vuosi. Elinkeinoverotus tarkoittaa yritysverotusta, eli yritykset maksaa veroa. Arvonlisäverotus, ALV. Suomessa on 3 alvikantaa, 10, 14, 24. Niistä se 24 on yleisin. Toisaalta normaali arvonlisäverokanta. Tarkoittaa sitä, että aina kun ostat kaupasta tuotteen tai yrittäjältä palvelun, niin osa siitä hinnasta on veroa. Eli yrittäjä ei saa kaikkea niistä tuotteista tai palveluista perimiään rahoja, vaan osa se tilittää suoraan valtiolle. Nämä sitten nämä arvonlisäverokannat vähän vaihtelee, että mistä alasta on kyse. Itse asiassa vielä 0%kin on, se on tuolla terveydenhoitopuolella, mutta siitä ei sen enempää. Valmisteverotuksesta olikin jo puhetta, se oli tosiaan vähän tämmöinen haittaverotyyppinen. Sitten tieliikennevero, eli autovero, joka on näissä uusissa autoissa, autoilun vuotuiset maksut, polttoaineen verotus on myöskin osittain sitten tätä kautta. Tarkoituksena on ollut se, että tieliikenteestä valtiolle aiheutuvat kustannukset, esimerkiksi teitten kunnossapito ja muu vastaava, niin se rahoitettaisiin sitten liikenteen kautta. Ei toteudu täysin, mutta kuitenkin. No sitten tulliverotus. Tästäkin oli jo puhetta, eli tosiaan jos ulkomailta tuo tavaraa, niin siitä pitää maksaa valtiolle sitten osa siitä arvostaan. Jos kokeessa kysytään erilaisia verojen muotoja, niin mun mielestä nuo 3 riittää, eli henkilöverotus, elinkeinoverotus ja arvonlisäverotus. Et muistatte sen, että jokainen ihminen maksaa niitä veroja, jokainen yritys maksaa niitä veroja ja sitten kaikissa tuotteissa ja palveluissa osa hinnasta on veroa. No, henkilöverotuksesta vielä ihan lyhyesti pari juttua tähän loppuun. Elikkä tulo- ja pääomaverotus on 2 eri asiaa. Tarkoittaa sitä, että tulovero maksetaan palkasta ja muista vastaavista tuloista. Ja tämä on se, mistä yleensä puhutaan silloin, kun puhutaan verotuksesta. Sitten taas pääomavero maksetaan vaikkapa, jos sä oot ostanut osakkeita halvalla ja myynyt ne kalliilla, niin sä maksat siitä myyntivoitosta. Jos ne sun osakkeet tuottaa osinkoa, eli sillä firmalla, johon sä oot sijoittanut, sillä menee hyvin, ja sä saat osan siitä voitosta, niin siitä sä maksat veroa. Pankkitilin koroista menee veroa, tai jos sulla on kämppä, vuokraat sen jollekulle, se tyyppi vuokralainen maksaa sulle vuokraa, niin sä maksat siitä saamastasi vuokratulosta sitten pääomaveroa.
tulovero on progressiivinen, eli idea on se, että mitä enemmän tienaat, sitä isompi veroprosentti sulla on. Pääomavero, no sekin on sillä lailla progressiivinen, se on 2 pykälää, onkohan se 30 ja 34 pinnaa tällä hetkellä. Mutta toi tuloverotus on huomattavasti jyrkempi se progressio siinä, eli siinä se veroprosentti rupeaa nousemaan tosi äkkiä. Näin. Mutta noin niin kuin pähkinänkuoressa verotuksesta tämmöinen tiivistelmä. Kiitoksia kuuntelemisesta.